No niin, rakas päiväkirja, näin se pienen pojan matka toi tänne Kampin keskukseen ja aivan mahtava yllätys täällä, kuule Suhosen Emilia löytyy. Terve Emilia. Moi. Emilia on tuttu TikTok-yhtiöstä ja nykyään sulla on tällainen uusi projekti kuin Alavala. Kerrotko siitä? Me tehdään Alavalan kanssa, ollaan tehty vähän keikkaa ja demotellaan biisejä ja toivotaan, että päästäis jo ensi kesänä ja keväänä vetää kunnolla keikkaa. Ehkä Siverokkiin, jos hyvin käy. Tähän olette Tiksujen kanssa siellä käynytkin. Ollaan. Tykkäsittekö te olla? Tykättiin, oli vaan pirun kylmä. Siis oli tosi kivaa, mutta se minkä mä muistan, että oli sormet aivan jäässä. Kerrotko vielä tuosta Alavalasta? Siellähän on muitakin tuttuja. On, sitten. Siellä on Tiksuista kitaristina tuttu Noora, joka on vaihtanut instrumenttiaan bassoksi. ja se vetää bassoa ja laulaa meitsin kanssa. Ja Damessa on ollut Masi, vetää toista kitaraa. Ja Masihan on ollut A-laudan kitaristina. On ollut ja vaikka missä jatsipiireissä ja ties mitä se on tehnyt. Ja sitten rumpalina meillä on sellainen Tyko, joka tunnetaan myös Tykopat-räppärinä. Okei, mahtavaa. Eli tällainen superkokoonpano. Joo, aivan mieletön. Mutta hei, meillä on molemmilla ihan järjetön kiire jo seuraavaan paikkaan, mutta oli mukava törmäillä, niin toivottavasti nähdään kesällä sitten. Kyllä. Yes.